mun oma poika on todella lahjakas uimaan. Siis mä en oikein tiedä, miksi edes se on jotenkin niinku hoksannut sen. Ja miten mä sain tietää, että tämän oli itse asiassa mielenkiintoinen juttu. Mäkelärinteen uintikeskus. Ja meillä on tullut siellä semmoinen juttu. Eli tämä alkoi hetken aikaa sitten, kun mun poika sanoi näin, että isi, otetaanpa kisa. Ja mä olin silleen, no vittu, otetaan. Koska mä oon semmoinen isi, mä niinku häviä, tiedätkö sä? Sä näytät semmoselle reippailuisälle, tiedätkö sä, että oi pojat voitti, vitut. Siis, mä en oo ikinä ymmärtänyt sitä. Miten paska pitää olla jalkapallosta niinku häviää 3-vuotiaalle? Mä niinku, ihan vedä päin! Kyllä se väistää, sama pesäpallossa, kyllä se laittaa sen räpylän toisella kertaa naaman eteen. Mut siis, mun poika sanoi, että uintikisa nyt, ja se ei tajunnut vielä sitä, että kun se sanoi NYT nyt, niin mähän oon niinku menos jo. Ja mä potkasin täysiä. Mä oon hyvä uimaa. Mä oon oikeesti hyvä uimaa. Mä osaan delfiinipotkut ja kaikki. Ja mä vedän ne delfiinipotkut, tajuan, että mä oon 20 metriä sitä niinku edellä. Ja mun poika sanoi vielä, että päästä päähän. Se on 100 metriä olympia-altaassa. Se on 50 metriä siivu. Ja sitten mä niinku lähdin sille rennosti tälleen, niin mun poika menee täysin ohi. Mutta ei mitään hätää, hei. Se niinku 10-vuotias poika, sehän väsyy. Vitut. Se tuli mua vastaan. Niin tietysti, mitä mä tein? Mä tein uukkari. Tein uukkari ja lähdin ihan täysiä uimaan perään. Enkä saanut kiinni. Niin mitä mä tein? Mä nousin altaasta ja tein vielä tälle. Oi saatana toi olkapaja.